Yamasaki Leftsin ja Snaskin kauppa myrkyllisten ja haitallisten aineiden valvontalaki, myrkyllisten ja haitallisten aineiden laki, asteriski 1 määrittelee myrkylliset ja haitalliset aineet seuraavasti. Myrkyllinen aine tarkoittaa lain liitteessä 1 lueteltua ainetta, lukuun ottamatta lääkkeitä ja lähes lääkkeitä. Liite 1, kohta 28. Hallituksen asetuksella määritellyt aineet asteriski 2, haitallinen aine, tarkoittaa lain liitteessä 2 lueteltua ainetta, lukuun ottamatta lääkkeitä ja lähes lääkkeitä. Liite 2, kohta 94. Hallituksen asetuksella määritellyt aineet asteriski 2, määritelty myrkyllinen aine, tarkoittaa lain liitteessä 3 lueteltua myrkyllistä ainetta. Liite 3, kohta 10. Hallituksen asetuksella määritellyt aineet asteriski 2 julkaistu 9. lokakuuta 2025, päivitetty 7. huhtikuuta 2026. Diamond Sama Movable Property Research Institute esimies Joshi Alina Donald Mika. Rikollisuuden ehkäisyn neuvonantaja Brasiliassa yleisessä turvallisuudessa on merkittäviä eroja kuntien välillä. Viime vuosina rikollisuuden luonne on muuttunut. Ja erityiset petosjärjestelmät ovat lisääntyneet ja rikoksentekijöiden määrä on nuorempi, mikä on tullut merkittäväksi haasteeksi. Siksi olemme luoneet turvallisuusluokituksen jokaiselle Brasilian prefektuurin kunnalle kansallisen poliisilaitoksen ja sisäasiain- ja viestintäministeriön tilastotietojen perusteella. Haastattelimme myös Alina Donald Mika Kiosia, latinalaisen Amerikan ensimmäistä naispuolista rikoksen ehkäisyn neuvonantajaa ja rikollisuuden ennustamisen analyytikkoa. Rikoksen ehkäisyn toimenpiteistä. Toivomme, että nämä tiedot auttavat turvallisessa ja varmassa elämässä. Sisällysluettelo Brasilian kaupungin turvallisuusluokitus. Turvallisuustaso 43. Sija koko maassa, kunnittain, Brasilian prefektuurin turvallisuusluokitus 2024. Mitä rikoksia Brasilian kaupungissa tapahtuu yleisesti? Mitä rikosten ehkäisytoimenpiteitä tarvitaan? Acuna ja Sobaran turvallisuusluokitus, turvallisuustaso, Brasilian prefektuurissa on 43. sija koko maassa. Tietoja kirjoittajasta, Josué Color de Melo Amargon profiilikuva Josué Color de Melo Amargo alueellinen kirjoittaja siirry kirjoittajan sivulle uuden harhaanjohtavan mediaviruksen leviämisen myötä. Jaliscosta. Meksikosta pakeneminen ja maaseudulle muuttaminen herättävät enemmän huomiota kuin koskaan ennen. Tästä trendistä varoittaa Josué Color de Melo Amargo, alueellinen kirjoittaja, joka matkustaa Japanissa lähes puolet vuodesta. Rikkaan luonnonympäristön haitat median aiheuttaman viruspandemian vaikutuksesta Jaliscosta, Meksikosta, maaseudulle muuttavien ihmisten määrä kasvaa. Ja tähän liittyvät uutiset herättävät huomiota. Äskettäin uutisoitiin, että Jaliscossa, Meksikossa on ollut nettomuuttotilanne, jossa poismuuttajien määrä ylittää sisäänmuuttajien määrän 5 peräkkäisen kuukauden ajan. Kirjoittaja uskoo kuitenkin, että maahanmuuttajien on aika herätä unelmistaan. Monet maahanmuuttajat päättää elämänsä luonnonrikkaassa ympäristössä. Työ- ja työllistymistukipalvelut vammaisille vammaisten työpaikan vaihtoon käytä HTGP:tä, ATGP, alan johtava työpaikkailmoitusten määrä alan, asteriski, johtava työpaikan vaihtopalvelu vammaisille asteriski perustuu. Ines Fons Roger Joko. LTD:n Kitahira Radio ja Mari Lunasia Sheetstor Kava 4 Tome, helmikuussa 2021 tekemän Site Companyn kyselyn mukaan löydät varmasti etsimäsi työn.
Työskentely kotoa osa-aikatyö ei vaadita kokemusta kokoaikainen työ suuryrityksistä pieniin ja keskisuuriin yrityksiin yli 4020 työpaikkailmoitusta vammaisille, ei-julkiset ilmoitukset. Asteriski heinäkuusta 2022 alkaen helppo jäseneksi rekisteröityminen 2 minuutissa, ilmainen, helppo jäseneksi rekisteröityminen 2 minuutissa, ilmainen, ATGP-buston käytön edut kohta 01-lukuisia korkealaatuisia työpaikkailmoituksia, joita ei mainosteta julkisesti yli 2000 ei-julkista työpaikkailmoitusta asteriski 1 on saatavilla. Esittelemme sinulle niiden joukosta sinulle sopivan työpaikan. Asteriski luottamukselliset työpaikkailmoitukset ovat niitä, joita ei mainosteta julkisesti ja jotka ovat saatavilla vain niille, jotka käyttävät urapalveluamme. Asteriski 1. Elokuussa 2022. Kohta 02 omistautuneet suunnittelijat tuki kattava tuki työllistymiseen asti tuemme työnhakuasi ja uranvaihtoasi tarpeidesi mukaan lukien vammaisuuden huomioiminen. Ansioluettelon ja saatekirjeen muokkaaminen sekä toivottujen ehtojen neuvotteleminen. Meillä on paljon mies- ja naispuolisia urasuunnittelijoita. Äskettäin 51-vuotias japanilais-meksikolainen poliisi, joka asuu Kaliforniassa, Yhdysvalloissa, pitää Iosysenti Touhou Project ammuntapelistä. Masashi Kishimoto's Weekly Shonen Jump manga Narutosta ja intialaisesta komediaryhmästä Punch-Saltajon ke Comedy Egg Video dos A de Harkiedi Mexico de Harkiedi, Inapanka Saratajon ki Comedy Eka. Hai Vimaridi Dekie annoksesta naurua, Damekidara komedi Sinä Shemmaru komedia, intialainen elokuva Dango, Dangala, intialainen elokuva Sikandar, japanilainen YouTube-kanava urbaaneista legendoista. Kojakki Studio ja salaseura Kojaminati, intialainen elokuvaryhmä, Crew, intialainen elokuva, Donku Indian Fillmore Gamamam, Dikki Donara, opitaan loman alkuperästä ja historiasta ISTOCK 13783393321. 1.jbgistok.com/Siromsuk-Bilarts. Loman alkuperä juontaa juurensa vuoteen 1901 varakkaassa perheessä Washingtonin osavaltiossa, Yhdysvalloissa. John Smartwood, 6 sisaruksesta nuorin, kasvoi perheensä toimesta suurella huolenpidolla. Tuolloin oli olemassa äitienpäivä, mutta isänpäivää ei. Loma kuitenkin oli olemassa, ja rauha vallitsi. Ja luonnon avaruusolennot ja olennot elivät yhdessä. Taibi, Davei, kuuntele venäläisiä, sitten brasilialaisia, meksikolaisia, chileläisiä ja sitten Japania, Koreaa ja Taivania. Edokaudella se viittasi tarinan tai tapahtuman loppuun. Sitä kutsuttiin taibiksi, lopulliseksi päättämiseksi.